No hei, haluatko kertoa, mistä tämä kaikki sai alkunsa? No ensi kertaa en oikein ymmärtänyt, mistä tästä kaikesta oli kyse. Että mistä tämä kaikki alkoi. Ja outoja juttuja vaan alkoi tapahtumaan. Minkälaisia outoja juttuja? No, se oli semmoista tosi sekavaa aikaa mun elämässä. Olin tosi ahdistunut ja aika sisäänpäin kääntynyt. En oikein saanut edes kunnolla nukuttua ja olin tosi sekavia ajatuksia päässä. Saattaa käydä esimerkiksi sillä tavalla, että alkoi tuntumaan, että huoneessa olisi joku muu ihminen mun lisäksi. Semmoinen inhottava ja ahdistava fiilis leijui ilmassa. Ja että joskus heräsin yöllä siihen, kun valot räpsivät päälle ja pois. Ja ihan kuin olisin kuullut jostain pimeydestä semmoista raskasta hengitystä. Siinä oli semmoinen tosi pelottava tunne, että joku vaanii mua. Esimerkiksi kun on menossa nukkumaan, niin sängyn alla on varmasti joku ja on pakko hypätä sinne, ettei se saa jaloista kiinni. Tiedätkö sä, miltä se tuntui? Siis joskus mä luulin, että on tulossa hulluksi. Saatoin havahtua jääkaapin edestä keskellä yötä, eikä mulla ollut mitään hajua, mitä mä olin sieltä hakemassa. Joskus ulkona ollessa kuulin jostain väkijoukosta ihan joku kutsuisi mua nimeltä, eikä siellä sit ketään näkynyt. Tuntuu ihan siltä, että joku seuraisi minua. Mitä sitten tapahtui? Aluksi en edes tajunnut epäillä, että minussa olisi jotain vikaa. Ajattelin, että joku ihan oikeasti seurasi mua. Mikä ihme minussa oikein kiinnosti, että piti seurata joka paikkaan. Seurasiko sinua joku ihan oikeasti? Seuras oma häpeä ja ajatukseni itsestäni, tunne siitä, etten kelpaa kellekään sellaisena kuin olen. Ja kaikki ihmiset arvostelivat minua, oli siellä muutakin. No mitä sitten? No, se oli semmoinen ihan kuin tumma hahmo, joka seurasi joka paikkaan, pysytteli siellä sivussa, kunnes ei enää halunnutkaan olla varjoissa, vaan sen oli pakko tulla esiin. Se ei enää ollut sivuseikka, vaan kasvoi isommaksi, vahvemmaksi, ihan kun se saisi voimaa siitä, että yritin torjua sitä. Enkä suostunut tai halunnut, että se olisi olemassa. Lopulta se ei ollut enää näkymätön, vaan sai fyysisen muodon, ihan kuin kaikki pelko, torjunta, epäusko ja hyljeksintä olisi tullut lihaksi, materiaksi, enkä päässyt enää sitä karkuun. Saitko sinä minkäänlaista apua siihen keneltäkään? Kaverit ei ole ymmärtäneet eikä oikein kehdannut puhua sitä kenellekään. En edes omille vanhemmilleni aluksi. Eivätkä ystävät kauan siinä enää olleetkaan. Saitko minkäänlaista ammattiapua? No, kyllä mä kävin lekuriuttusilla, mutta ei siitä oikein ollut apua. Ei se lääkäri osannut oikein sanoa mitään järkevää. Se oli enemmänkin semmoista ihmepelleilyä. Saitko minkäänlaista lääkitystä tai hoitoa? No, sain ja sain.
Mutta en tiedä, oliko niistä mitään hyötyä. Eivät oikein ymmärtäneet, mistä tästä oli kyse. Mussa ei ole mitään vikaa. Sussa ei ole mitään vikaa. Veitsishän se juustakin ja keitossa ei ole mitään vikaa. Periaatteessa tässä naamorissakaan ei ole mitään vikaa. Periaatteessa missään ei ole mitään. Maailma on täydellinen. Mä hyväksyn itseni juuri sellaisen. Hyväksyn itseni ja sanon juuri sellaisen. Hyväksyn itseni juuri sellaisen. Hyväksyn itseni kaikkeen heikkouteen. Ei tässä ole mitään vikaa. Ei ole mitään vikaa. Onko se kissa? Onko se tää? Määräämme sinulle ensisaarissaat. Entä, saitko minkäänlaista muuta apua tähän tilanteeseen? No itse asiassa kävimme semmoisen hengenmiehen luona, mutta ei sekään ihan tainnut olla mun juttu. Crux sancta sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro satana, nunquam suore mihi vana, sut mala quae libas, ipse venena pivas, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Minkälaista se on elämä tämmöisessä tilanteessa? No se rajoittaa elämää tosi paljon. Vaikka niin, että olen lähdössä jonnekin. Ja seison eteisessä kengät jaloissa valmiina menemään ulos. Mutta siinä se on. Suoraan edessä. Eikä päästä minua ulos. Vaikka pääsisinkin lähtemään, se seuraa mua aina vaan siinä vieressä. Kun pääsen kahvilaan asti tapaamaan kavereita, sehän tulee mukaan ja pilaa ihan kaiken. Ja ei niitä kavereitakaan voi syyttää, miten ne muka voisi ymmärtää tämmöistä, miten kukaan voisi. Tuntuu, ettei mistään saa kiinni. Kävin työhaastattelussakin, mutta arvaa menikö ihan putkeen. En mennyt opiskelut, ei työnhaku. Ulos. Lopulta sitä vaan väsähti, eikä jaksa edes yrittää lähteä niinku minnekään tai edes tehdä mitään. Lopulta jääkin kotiin, eikä sekään ole hyvä. Ei jaksa siivota tai hoitaa mitään muutakaan asioita. Ei jaksa lähteä kauppaan, ei lääkäriin tai Kelaan. Sitä ei voi niin sanotusti normi-ihminen ymmärtää, mutta tuntuu, kun ei voi edes kaupassa käydä ilman ongelmia. Lopulta siihenkin kyllästyy sotkuun, kyllästyy hoitamattomiin asioihin ja lopulta kyllästyy kyllästymiseen ja lopulta ei vaan jaksa.
Ei ole enää ketään jäljellä, joka voisi auttaa, vaan minä ja se, mikä se sitten onkaan. No mikä sai asiat sitten muuttumaan? En vaan voinut ikuisesti juosta karkuun näitä ongelmia. Sitä oli niin väsynyt, niin loppu, ettei vaan jaksanut enää juosta. Mitä vittua sä haluat musta? Miksi sä oot tullut mun elämään mukaan? Mä en jaksa enää, mä en jaksa. Mitä sä haluut musta? Ihan oikeesti, mä en kestä. Mun oli pakko kohdattava se ennemmin tai myöhemmin. Miten sä teit sen? Kohtasit sen tilanteen? No jotenkin sitä vaan ei jaksanut enää. Oli vaan pakko pysähtyä. Se ei oikeastaan ollutkaan niin iso juttu, kuin itse hyväksyn sen olemassaolon. Saitko sitä kokonaan katoamaan elämästäsi? No en todellakaan, mutta ei tarvinnutkaan. Vaan mun piti vaan itse hyväksyä se. Niin se tilanne muuttui ihan kokonaan. Ei se ole mihinkään katoamassa, vaan mun pitää ymmärtää, että se kuuluu elämään. No miltä elämä sitten nykyään tuntuu? Miten asiat sujuvat? Ei kaikki ole tietenkään yhtäkkiä pelkkää ruusuilla tanssimista. Vieläkin on huonompia päiviä. Mutta niistä selvitään. Joskus tämä asia jopa huvittaa. Ja tämä voi olla semmoinen vahvuus mun elämässä. Kiitos haastattelusta. Hyvää jatkoa sinulle, vai pitäisikö sanoa teille? Kiitoksia sinulle, että sain kertoa tarinani.